Ihan olen Antti Helin valtiovarainministeriöstä, valtiovarainministeriön julki-ICT-osastolta, joka on siis tämmöinen osasto, joka vastaa julkisen hallinnon tietopolitiikasta, tiedonhallinnan ohjaamisesta, yhteentoimivuuden ohjaamisesta ja myös niin kuin julkisen hallinnon yhteisten niin kuin tietoteknisten palveluiden toteuttamisesta tai niiden ohjaamisesta. Ja tosiaan tämä valmisteluvastuu tässä kokonaisuudessa on ollut tällä valtiovarainministeriöllä tällä minun osastollani, jota nyt täällä edustan. Niin kerron ensin tästä itse direktiivistä ja sitä kansallista täytäntöönpanosta ja sitten kollegani opetus- ja kulttuuriministeriöstä kertoo vähän tarkemmin siitä siitä kansallisesta lainsäädännöstä, joka syntyi tästä direktiivistä. Joo, eli ehkä ihan ensimmäisenä voi olla aiheellista vähän niin kuin, muistuttaa siitä, että mikä on direktiivi. Eli direktiivi on tämmöinen se on Euroopan unionin lainsäädäntö, joka ei kuitenkaan sellaisenaan tule voimaan, kun se annetaan, vaan sitten direktiivi nimensä mukaisesti ohjaa jäsenvaltioita toteuttamaan tiettyjä toimenpiteitä sitten aina omassa kansallisessa yhteydessä. Tässä tapauksessa sitten tämän avoimen datan direktiivin johdosta tehtiin kansallisia muutoksia meidän lainsäädäntöön. Tämä direktiivi tosiaan annettiin kesäkuussa 2019, mutta siinä oli sitten tämmöinen 2 vuoden aika, jonka kuluessa sitten Suomen oli saatettava sen direktiivin edellyttämät muutokset sitten omaan kansalliseen lainsäädäntöön. Direktiivissä on jäsenmaan kannalta se hyvä puoli, että se antaa jonkin verran liikkumavaraa siinä, että miten se direktiivi toteutetaan niin kauan kuin siinä direktiivissä asetetut vähimmäisehdot tai niin kuin nämä pakolliset asiat tulee samalla toteutetuksi. Tämä direktiivi, tämä avoimen datan direktiivi, niin se korvasi tällaisen aikaisemman PSI-direktiivin, eli Public Sector Information -direktiivin, joka oli jo vuodelta 2003. Sitä oli vuonna 2013 vähän päivitetty, mutta tässä oli sitten kyse ikään kuin sen kokonaan sen vanhan direktiivin kumoamisesta ja sitten tämän uuden direktiivin antamisesta sen tilalle. Miksi tämmöinen direktiivi sitten on olemassa tai miksi sellainen on annettu? Euroopan komissio, eli EU-komissio, on Euroopan unionissa se osapuoli, joka pääasiallisesti aina ehdottaa uutta lainsäädäntöä. Ja Euroopan komissio perusteluissaan ja vaikutusarvioinnissa lähti siitä, että tämmöinen julkisen sektorin hallussa oleva julkisin varoin tuotettu data tai tietoaineistot on sellaista ikään kuin raaka-ainetta, joka olisi tärkeää saada mahdollisimman matalalla kynnyksellä sitten uudelleen käytettäväksi. Tämä direktiivin virallinenkin nimi viittaa tähän uudelleenkäyttöön, eli tässä direktiivissä on kyse ennen kaikkea uudelleenkäytöstä. Se ajattelu on sellainen, että data tai tieto on ikään kuin tämmöinen resurssi, josta ei ole niukkuutta, eli sitten kun julkisin varoin on jotain tämmöistä dataa jo tuotettu, niin sitten olisi tärkeää, että se saadaan uusiin käyttötarkoituksiin mahdollisimman tehokkaasti. Tähän liittyy myös sitten esimerkiksi se, että minkä takia tällaisen datan uudelleenkäytöstä ei saisi periä voittoa tai ainakaan mitään korkeita maksuja, koska sitten ajatellaan, että niin se kokonaisedun nimissä on tärkeää, että se data on sitten mahdollisimman avoimesti saatavilla, jotta sitten voidaan keksiä uusia liikeideoita tai sitä voidaan käyttää jossain uudessa tutkimuksessa tai sillä voidaan tehdä jotain muita hyödyllisiä asioita, jotka sitten hyödyttää mahdollisimman monia muitakin. Tosiaan tämä PSI-direktiivi, Public Sector Information -direktiivi, siinä oli jonkin verran näitä samoja elementtejä aikaisemmin, ja itse asiassa se aikaisempi direktiivi oli sellainen, että meillä kansallinen julkisuuslainsäädäntö esimerkiksi täytti sen aikaisemman direktiivin vaatimukset jo aika tehokkaasti. Tosiaan, kun puhutaan avoimen datan direktiivistä, niin se koskee sellaisia asiakirjoja, tätä käsitettä käytetään tässä direktiivissä edelleen, vaikka se onkin ehkä vähän vanhahtanut jo. Se koskee sellaisia asiakirjoja, joiden antaminen on julkisen sektorin elinten tehtävä. Tässä yhteydessä se tarkoittaa tietysti ennen kaikkea viranomaisia tai tämmöisiä julkisoikeudellisia laitoksia. Sitten tätä direktiiviä nyt uutena sovelletaan myös sitten tällaisiin yrityksiin, jotka tuottaa eräitä yleishyödyllisiä palveluita. Tämä yrityksiä koskeva kokonaisuus on varsin monimutkainen, voidaan keskustella siitä tarkemmin, jos tulee esimerkiksi tarkentavia kysymyksiä, mutta pääpointti tässä on se, että on tiettyjä toimialoja, kuten vaikka lämmön tai sähkön tuotanto, ja jos sellaisella toimialalla on joku tämmöinen yritys, jonka omistaa
jos josta on enemmistöomistus julkisen sektorin toimijalla, kuten kunnalla tai valtiolla, niin sitten näiden, vaikka tähän sähköntuotantoon liittyvien asiakirjojen, on tarvittaessa oltava saatavilla tässä direktiivissä kuvatuilla tavoilla. Sitten tosiaan on tämä uusi avaus tutkimustiedon tai tutkimusaineistojen osalta, että jos on julkisin varoin tuotettuja tutkimusaineistoja, niin sitten niiden on oltava sähköisessä muodossa saatavilla. Tässä myös niin kuin yksi hyvä puoli, mikä tulee tästä, että tämä annetaan direktiivinä, on se, että me pystyimme sitten tätä kansallista sääntelyä valmistellessa vähän mukauttamaan näitä käsitteitä, jotta ne sopii sitten vähän paremmin ja on vähän paremmin ymmärrettäviä meidän kansallisessa kontekstissa. Että tosiaan direktiivissä puhutaan research datasta, eli direktiivin suomenkielisen käännöksen mukaan tutkimustiedosta, mutta sitten kansallisessa valmistelussa päädymme siihen, että tutkimusaineisto on sopivampi termi. Tosiaan tämä direktiivi koskee nimenomaan tiedon uudelleenkäyttöä, eli millä ehdoilla tietoa pitää voida käyttää uudelleen ja minkälaisella tavalla tiedon pitää olla käyttävissä uudelleen, mutta tässä ei ole kyse tiedon salassapidosta tai julkisuudesta, eli tiedot, jotka on ennestäänkin ollut julkisia tai salassapidettäviä, niin ovat tämän direktiivinkin jälkeen julkisia tai salassapidettäviä. Samaten henkilötietojen suojaan tällä direktiivillä ei mitenkään puututa, vaan tietosuoja-asetus on edelleen voimassa ja on erikseen omaa sovellettavaa EU-oikeuttaan. Eli niin kuin tästä näkökulmasta nämä kaksi on ikään kuin sovitettava toisinsa, että meillä on toisaalta tietosuoja-asetus ja sitten toisaalta meillä on avoimen datan direktiivi ja siitä syntynyt lainsäädäntö. Tässä on vähän taulukoitu nyt näitä olennaisia muutoksia tähän aikaisempaan direktiiviin. Eli tosiaan soveltamisalaan tuli mukaan nämä julkiset yritykset tietyiltä osin ja sitten nämä julkisin varoin tuotetut tutkimusaineistot. Myös tässä vanhassa direktiivissä oli lähdetty siitä, että asiakirjojen uudelleenkäytöstä voidaan periä korkeintaan niin kutsutut marginaalikustannukset, eli ne kustannukset, jotka syntyy niiden asiakirjojen saataville asettamisesta. Mutta nyt tässä avoimen datan direktiivissä otettiin lähtökohdaksi, että asiakirjojen uudelleenkäytön on aina oltava maksutonta, mutta sitten siihen on säädetty erilaisia poikkeuksia. Esimerkiksi julkiset yritykset voi periä niin kutsuttua kohtuullista tuottoa, mutta sitten näiden tutkimusaineistojen osalta direktiivi on ehdoton, että niiden on oltava sitten saatavilla maksutta. Sitten tosiaan tälle uudelleenkäytölle aikaisemmin lähtökohtana oli, että niille kyllä saa asettaa ehtoja, mutta ei sitten saa tarpeettomasti rajoittaa niiden käyttöä. Niin nyt sitten nykyään lähtökohtana on, että uudelleenkäytölle ei saa asettaa ehtoja, ellei ne ole objektiivisia, oikeasuhtaisia ja sitten yleisen edun nojalla perusteltuja. Eli tässä tällaisilla erilaisilla tavoilla tämä lähtökohta on ollut se, että tämä avoimen datan tai näiden niin kuin julkisen sektorin tietojen on oltava laajemmin käytössä uudelleen kuin aikaisemmin. Mutta kuten aikaisemmin mainitsinkin, niin meillä kansallinen lainsäädäntö, erityisesti julkisuuslaki, on kuitenkin niin kuin edistänyt näitä tavoitteita jo aika paljon, mikä tarkoitti sitä, että PSI-direktiivin johdosta ei tehty mitään muutoksia lainsäädäntöön, vaan näitä, tai ehkä pieniä teknisiä muutoksia tehtiin, mutta nyt sitten meillä oli vähän isompi urakka edessä tämän avoimen datan direktiivin johdosta. Tässä nyt ehkä vielä kertauksen vuoksi, että tätä direktiivi ei vaikuta julkisuuteen tai henkilötietoja koskevaan sääntelyyn, ei sovelleta asiakirjoihin, joiden saatavuutta on kansallisen sääntelyn perusteella rajoitettu, eli esimerkiksi jos on asiakirjoja, jotka liittyy kansalliseen turvallisuuteen, maanpuolustukseen ja niin edelleen, joiden saantia on rajoitettu. Direktiiviä ei sovelleta muiden kulttuurilaitosten kuin museoiden, arkistojen ja kirjastojen asiakirjoihin, eikä direktiiviä myöskään sovelleta asiakirjoihin, joihin kohdistuu kolmansien osapuolten teollisia tai tekijänoikeuksia. Ja tässä kohtaa on mainittava näistä teollisista tekijänoikeuksista, että varsinkin viranomaisten asiakirjojen tekijänoikeuksien kohdalla on paljon ehkä sellaisia kysymyksiä, joita ei tässä direktiivin täytäntöönpanossa pystytty ratkaisemaan ja joihin en sitten luultavasti välttämättä pysty vastaamaan tämän päivän aikana, vaan tämä on sellainen asia, joka on vielä vähän auki myös meillä kansallisesti. Eli siis se, että jos viranomainen tuottaa jonkun asiakirjan, niin onko viranomaisella tekijänoikeus siihen asiakirjaan, niin jos on, niin sitten voiko viranomainen vaikka myydä tekijänoikeuksia siihen asiakirjaan. Että en voi viran puolesta sen enempää spekuloida sitä. Tosiaan, kun on kyse direktiivistä, niin meillä sitten on kansallisesti erilaisia vaihtoehtoja, miten panna se täytäntöön. Esimerkiksi Ruotsissa ja muistaakseni Tanskassa tai ehkä Norjassa säädettiin ihan oma lakiinsa, jota sitten kutsuttiin PSI-laiksi tai avoimen datan laiksi. Ja sitten tällä lailla hoidettiin kaikki ne uudet velvoitteet, mitä tästä direktiivistä seurasi.
tai niin kuin aikaisemmin, mutta Suomessa, koska meillä oli jo julkisuuslaissa ja tiedonhallintalaissa hyvin samantyyppistä sääntelyä, niin siltä osin, kun viranomaisten kohdalla piti tehdä jotain muutoksia, niin nämä päivitykset tehtiin sitten julkisuuslakiin ja tiedonhallintalakiin. Nämä muutokset koski tällaista niin kutsuttua dynaamista dataa, eli tämmöistä usein tai tiheästi tai reaaliaikaisesti päivittyvää tietoaineistoa, jonka pitää olla tiettyjen edellytysten salliessa saatavilla reaaliaikaisesti tämmöisten ohjelmointirajapintojen eli apien kautta. Ja sitten on tämmöinen arvokkaita tietoaineistoja koskeva sääntely. Arvokkaat tietoaineistot on siis sellaisia, joilla on erityistä uudelleenkäyttöarvoa. Eli EU-komissio määrittelee, että tällainen tietoaineisto on nyt erityisen arvokas, niin sitten sen pitää olla saatavilla ilmaiseksi ja sen pitää olla saatavilla näiden apien rajapintojen kautta. Palaan kohta vähän noihin arvokkaisiin tietoaineistoihin vielä tarkemmin. Mutta tosiaan sitten meillä oli tämä viranomaisia koskeva kokonaisuus julkisuus- ja tiedonhallintalakien kohdalla kunnossa, ja nämä numerot, joita täällä vilisee, niin ne on ne niiden lakien nämä niin kutsutut säädöskokoelmanumerot, eli jos sitten lähtee Googlella tai Finlexillä hakemaan, niin sitten ne lait löytyy noilla numeroilla, niillä ei ole muuten mitään merkitystä. Niin mutta sitten kun tätä avoimen datan direktiiviä oli laajennettu tosiaan näihin tutkimusaineistoihin ja näihin yrityksiin, niin sitten päädyttiin ratkaisuun, jossa säädettiin kaksi kokonaan uutta lakia. Säädettiin laki näistä yrityksistä, niiden tietojen uudelleenkäytöstä, ja sitten säädettiin laki julkisen varojen tuotettujen tutkimusaineistojen uudelleenkäytöstä, mistä kollegani Katariina sitten kertoo kohta vähän tarkemmin. Ja nyt jos tätä diagrammia, jota ei kannata ottaa turhan vakavasti, mutta jos sitä vähän katsoo, niin huomaa, että nämä viranomaisia koskevat muutokset on täällä omassa laatikossaan ja sitten nämä yrityksiä koskevat muutokset on täällä omassa laatikossaan, mutta meillä on pientä päällekkäisyyttä sitten tämän tutkimusaineistoja koskevan lain ja tämän julkisuuslain kohdalla. Ja tämä johtuu siitä, että koska näiden tutkimusaineistojen pitää olla, tai niin kuin sillä tarkoitan tilannetta, että tutkimusaineisto voi myös olla yhtä aikaa julkisuuslaissa tarkoitettu viranomaisen asiakirja tässä meidän rakennelmassa. Eli jos meillä on niin kuin tutkimusta harjoittava viranomainen, jolla on sitten tutkimusaineistoja, jotka on myös viranomaisen asiakirja, niin sitten näiden aineistojen maksuttomuuden kohdalta piti säätää tällainen erillinen huomio tuonne tutkimusaineistoja koskevaan lakiin, että tällaiset asiakirjat, jotka on sekä tutkimusaineistoa että julkisuuslaissa tarkoitettuja asiakirjoja, niin niihin sovelletaan julkisuuslakia, mutta sitten täältä tutkimusaineistoja koskevasta laista tulee vielä se, että niitä on oltava saatavilla maksutta. Tämä on ehkä vähän sekava ja me voimme sitten vaikka keskustellessa käydä tätä läpi vielä uudestaan, mutta koko ajan tässä meidän piti ottaa se pointti tässä on se, että me joudumme koko ajan miettimään näiden eri lakien interaktiota toisiinsa ja sitä, että jos jokin asiakirja on yhtä aikaa niin kuin useampaa eri kategoriaa, niin mitä merkitystä sillä sitten on tämän kokonaisuuden kannalta. Tosiaan mainitsin äsken ne arvokkaat tietoaineistot. Niin nämä arvokkaat tietoaineistot on sellainen asia, josta Euroopan komissio antaa tällaisia erillisiä täytäntöönpanosäädöksiä. Jos tietää, mitä on valtioneuvoston asetukset tai ministeriöiden asetukset Suomessa, niin ne on vähän samantyyppisiä, eli siellä pohjalla on joku laki tai tässä tapauksessa direktiivi, ja sitten sen pohjalta toimeenpanava elin antaa sitten tämmöisiä tarkentavia ohjeita tai määräyksiä, joiden nojalta sitten tulkitaan sitä, että miten sitä lakia oikein pitäisi soveltaa, tai tässä tapauksessa direktiiviä. Nämä arvokkaat tietoaineistot tosiaan on siis sellaisia, jotka komissio on katsonut, että niillä on erityisen paljon uudelleenkäyttöarvoa, niin sitten niiden pitää olla saatavilla rajapintojen kautta koneluettavassa muodossa ja niiden pitää olla maksutta saatavilla. Nyt tässä on vain sellainen pieni ongelma, että EU-komissio ei ole vielä kertonut oikeastaan kenellekään, että mitä nämä arvokkaat tietoaineistot ovat. Eli meillä on olemassa jo se lainsäädäntö, joka ohjaa sitä, että miten niiden arvokkaiden tietoaineistojen pitää olla saatavilla, mutta EU-komissio ei ole täydentänyt sitä siltä osin, että mitä nämä arvokkaat tietoaineistot ovat. Eli tässä suhteessa olemme vähän limbossa, eikä meillä ole mitään tarkempaa tietoa siitä, että milloin näistä arvokkaista tietoaineistosta tiedetään enemmän. On mahdollista, että siellä on jotain sellaista dataa, joka on myös tutkimusorganisaatioiden hallussa. Kuitenkin
ainakin niin kuin epävirallisella tasolla, kun tästä on komission virkamiesten kanssa puhuttu, mutta korostan, että tämä on ihan epävirallista, niin todennäköisesti siinä kuitenkin pyritään siihen, että tämä tutkimusaineistoja koskeva sääntely ja arvokkaita tietoaineistoja koskevat vaatimukset eivät menisi keskenään päällekkään, eivät alkaisi kompastella toisiinsa. Mutta tämä on sellainen asia, johon pitää palata sitten, kun meillä on nämä täytäntöönpanosäädökset tarkemmin saatavilla. Tosiaan lainsäädäntö on voimassa jo niin kuin mainittiin, se on annettu, on annettu ja vahvistettu heinäkuussa, mutta tämä täytäntöönpano edelleen jatkuu. Tämäkin tilaisuus on tavallaan osa tätä täytäntöönpanoa ja tuossa on sitten linkki, jota kautta pystyy sitten seuraamaan tämän täytäntöönpanon etenemistä ainakin meidän valtiovarainministeriön perspektiivistä, että sitten kun nämä materiaalit laitetaan jakoon, niin sitten sieltä saatte tuon linkin myös, ja tosiaan minulle voi lähettää sähköpostia osoitteeseen antti.helin@gov.fi, jos sitten tämän tilaisuuden yhteydessä ei tule kysyttyä tai en pysty vastaamaan johonkin kysymykseen. Mutta tässä tämä mun esitykseni, kiitos.